mä oon ollut kotiäkkiävästä, niin se on dokumenttielokuva. Ja se on ohjannut hyvä ystäväni Mika Ronkainen. Ja tämä elokuva kertoo itse asiassa mun elämäntarinan ja osittain myös mun isän ja pojan elämäntarina. Että vuonna 1969 mä olin 2-vuotias, kun perhe päätti, että me muutetaan Ruotsiin, Göteborgiin. Ja me asuttiin siellä vuoteen 80 asti, jolloin mä olin 13-vuotias. Ja silloin vanhemmat päätti, että me muutetaan takaisin Oulun seudulle Haukiputtaalle. Ja tämä oli semmoinen 10 vuoden ajanjakso mun elämästä, että totta kai että mä en ollut hirveän mielissään siitä, että me muutettiin silloin niin kuin tänne Suomeen. Mutta sitten mulla unohtui niin kuin koko tämä Ruotsissa vietetty aika, enkä mä oon ajatellut sitä sen kummemmin, että vaikka jalkapalloa oli esimerkiksi pelannut Göteborgissa niin kuin vuoden ympäri. Niin sitten vasta ihan niin kuin viime vuosina mä rupesin miettimään omaa lapsuuttani ja niin kuin juuriani siellä Ruotsissa. Ja siitä sitten niin kuin tämä elokuva osittain myöskin kertoo. Niin siinä elokuvan julisteessa ja myöskin siinä elokuvassa aika monessa kohtauksessa mulla on ase Oulun paita päällä. Ja totta katsoa, koska eihän niin kuin perus pohjoissuomalaisella visulla miehellä ei ole hirveästi vaatteita. Mutta kyllä mulla oli semmoinen niin kuin taka-ajatus siinä, että koska mä oon AC Oulun pelejä käynyt katsomassa ja edelleenkin aion käydä. Ja myöskin edeltäviä joukkoita ihan niin kuin alusta saakka seurannut. Sitten mulla oli semmoinen ajatus, että siinä vaiheessa kun me mennään Göteborgiin, niin mä pukisin siellä Häckenin paidan päällä, joka on se göteborgilainen seura, jota mä kannatan. Se unohtui valitettavasti, mutta onneksi tämä AC Oulun paita ei unohtunut, että mulla on se siinä kuitenkin siinä elokuvan julisteessakin pää. Niin, totta kai, koska jalkapallo on mulle läpi elämä ollut se, niin kuin se jos ei nyt henkilökohtaisesti, nyt viimeisen 10 vuotta mä oon niin kuin juossut ja jalkapallon pelaaminen on itsellä jäänyt kyllä sinne nuoruusvuosille, mutta jalkapallo on ollut kuitenkin mulle aina niin kuin se sydäntä lähinnä oleva laji ja tulee aina olemaan. Ja kyllähän se totta kai, että sitten niin kuin täällä Oulun seudulla asuu, niin on AC Oulu, siis se seura, jonka pelejä mä edelleenkin niin kuin käyn katsomassa ja tuun käymään vastaisuudessakin katsomassa. Että, tai on nämä nyt oululaisjoukkueet mitä tahansa, mutta jostakin syystä niin AC Oulu on niin kuin tällä hetkellä mulle ollut niin kuin se, että, jota mä en niin, kuin niin sanotusti kannata. Mun mielestä siis jalkapallossa, jos ajatellaan niin kuin, sitten niin kuin AC Oulua ja tulevaisuutta, menneisyyttä, niin vanhasta maailmasta, jos ottaa niin kuin tämän niin kuin TUL vastaan SVUL, Työväen palloseurat vastaan OPS, niin se on hyvä asia, että on niin kuin olemassa niin kuin tämänkin kokoisella alueella on sitten 2 tai 3 joukkuetta. Se on positiivinen asia, että ei välttämättä tarvitse syödä toiseltaan voimavaroja. Ja sitten niin kuin se, että jos niin kuin ylipäätänsä miettii niin kuin jalkapallon tilannetta, niin kuin, ei ainoastaan Pohjois-Suomessa, vaan laajemminkin niin kuin Suomessa. Ja puhutaan sitten, että kun jääkiekko on sitä sun tätä, ja sillä tavalla, että on kaikki muut lajit vastaan jääkiekko siinä mielessä. Minusta tässä on nyt aivan mahtava saama, koska jääkiekko on jo 2-3 vuotta sahannut itseänsä niin kuin molempia jalkoja poikki niin kuin kaikilla näillä. Niin kuin, viimeisin on tämä väkivaltakeskustelu. Että jos nyt kun jääkiekko ei tajua siis, että ne on menettämässä oikeasti niin kuin mahtiasemansa, niin nyt on niin kuin jalkapallon vuoro, niin kuin, koska nämä asiat vaihtelevat. Ja se tapahtuu mun mielestä niin kuin nimeä sitä kautta, että joukkoissa täytyy olla nuoria paikallisia pelaajia jonkin verran ja sitten niin sanottuja kokeneita pelaajia. Ja totta kai nykyään sitten niin kuin muualta tulevia pelaajia. Ihan niin kuin täältäkin lähtee pelaajia, nuoria pelaajia muualla. Kun me ollaan siinä mielessä onnellisessa tilanteessa, että kun me pelataan kesällä, keväällä, syksyllä, niin se on sama niin kuin esimerkiksi Brittein saarella, kun pelataan talvella, niin ne vuodenajat vaihtelee. Niin välillä sitä tulee sitä räntää ja se kuuluu asiaan, mutta kyllä siellä niin kuin pari tuntia aina pärjää. Ja kesällä aivan loistavat niin kuin aurinkokelit ja kesälomat ja niin poispäin, niin se vaihtelee, siis se ottelukokemus. Ja sitten se vaihtelee myöskin, että välillä saattaa joukkueelle tulla takkiin, mutta sen kun pystyy unohtamaan ja sillä niin kuin nauttimaan sitä tilanteesta. Ja sitten kun se tapahtuu, siis se
suurinumeroinen voitto tai liiganousu, niin sitten se tunne, mikä siitä tulee, niin se on sitä, joka luo sitä jalkapallokulttuuria, että se vaihtelee vuodesta toiseen, välillä ollaan divarissa, välillä saattaa olla niin kuin Suomen mestaruus, mutta sitten kun se jatkuu ja sitten kun se saattaa jatkua vielä sukupolvelta toiselle, niin siitä tulee sitten niin kuin semmoinen osa sun omaa niin kuin ihan niin kuin sanotaan nyt perustarpeita, niin jalkapallo ja jalkapallon seuraaminen noudattaa myöskin sitä, että mä oon kaikesta huolimatta niin, niin positiivinen ja optimistinen ihminen, että mä oon itse asiassa aivan vakuuttunut, että vuoden päästä, kun mä oon tässä samassa tilanteessa, niin silloin multa kysytään, että mitä nyt kun AC Oulu on liigassa. Eli tänä vuonna se tapahtuu tämä liiganousu.